Tämä video tulee ärsyttää tosi monia. Monelle meistä on kerrottu, että nuorena sulla on niin paljon aikaa ja energiaa, niin lähde matkustelemaan tai reppureissa, koska sä tulet myöhemmällä elämällä muuten katumaan sitä. Mutta mä kerron kokemuksen perusteella, että tämä ei todellakaan ole totta. Ootko sä matkustellut paljon tai reppureissannut, tai ootko sä tällä hetkellä reppureissaamassa? Jos oot, niin laita kommenttikenttään syyt, että minkä takia sä oot siellä tällä hetkellä ja mikä sai sut lähtemään. Mä kyllä mielellään keskustelen ihmisten kanssa tästä asiasta, myöskin mun oman kokemuksen perusteella. Mitä jos matkustelu ja reppureissaaminen on nuorena yksi pahimmista asioista tuhlata aikaa ja rahaa? Mä en sano, että matkustelu on väärin, jos sä nuorena lähdet matkustelemaan. Totta kai kaikki saa tehdä ihan itse mitä haluaa. Jos sä esimerkiksi työn puolesta nuorena jo joudut matkustaa, jos sä oot niin hyvässä asemassa. Mutta monelle nuoresta matkustelu ja reppureissaaminen on täysin väärä ajankohta. Mä perustelen tällä videolla syyt tähän. Nuoruudessa sulla on todella paljon energiaa, vapautta, oppimiskykyä ja sulla on mielenkiintoa kokea uusia ja mielenkiintoisia asioita. Ja välillä nuorilla tulee sellainen fiilis, että kun mä vaan oon täällä kotosuomessa tai ihan missä vaan päin maailmaa, niin mä en saa näitä asioita täältä. Sen takia matkustelu ja reppureissaaminen on todella helppo myydä nuorille. Nykyään, koska se on niin helppoa buukata joku matka, niin nuorille vaan sanotaan, että kannattaa käyttää tämä raha, koska se raha tulee takas, mutta sun aika ei tuu. Ja sitten nuoret päätyy käyttämään tuhansia euroja lentolippuihin, hostelleihin ja kokemuksiin ulkomailla. Ongelmana ei niinkään ole se kokemus, vaan se vaihtokauppa siinä takana. Mitä sä saat vastineeksi sun rahoille? Jokainen kuukausi, jonka sä käytät matkusteluun, on poissa sun taidoista, urasta, taloudellisen pohjan kehittymisestä tai vaikkapa mikä ehkä tärkeintä, niin perheen perustamisesta. Ja moni saattaa miettiä, että hei, et eihän mun nuorena pidä vielä mitään perhettä rakentaa, että kannattaa odottaa ja mun ei pidä rakentaa mitään taloudellista pohjaa, että kyllä se sitten tulee ajan kanssa. No, mä voin kertoa näin 25-vuotiaana, että se tulee nopeammin kuin sä ajatteletkaan. Nimittäin se realiteetti, että hetkone, mulla ei ole mitään rahaa ja nyt mun pitää oikeasti alkaa rakentaa sitä pohjaa. Nuoruus ei todellakaan ole sitä aikaa, jota sun pitää hukata, kun sä käytät sen kaiken laiskotteluun ja uima-altailla loikoilemiseen ja reppureissaamiseen, vaan nuoruus on sitä aikaa, jolloin sun pitää rakentaa. Se ei ehkä näytä yhtä hyvältä Instagramissa, mutta se näyttää paremmalta 10 vuoden päästä. Yksi mielenkiintoinen harha on, että ihmiset luulee, että matkustelu tekee niistä mielenkiintoisen. Mutta mä kerron sulle, että se ei todellakaan tee susta mielenkiintoista. Se, että sä meet nuorena sillä samalla kaavalla kuin muutkin, että varaat esimerkiksi joku paketin tai suunnittelet sun oman reissun, sä käyt bilehostelleissa, meet uimarannoille, kuvaat samat Instagram-videot ja kuvat, kaikki muutkin, niin se ei tee susta mitenkään erilaista tai mielenkiintoista. Ja se ei millään tavalla ole itsensä kehittämistä, vaan kulutettua elämyssisältöä. Oikeasti mikä tekee susta mielenkiintoisen on kaikki haasteet ja ongelmat, jotka sä joudut kohtaamaan ja selvittämään. Se vastuu, minkä sä joudut nuorena ottamaan, kun sä lähdet rakentamaan esimerkiksi sun omaa uraa. Ja se pitkäjänteinen ja kurillinen työ sun tulevaisuuden eteen. Yhtäkään näistä sä et löydä, kun sä oot Balilla katsomassa vesiputouksia. Mietin nyt, sä oot 20-25-vuotias ja sä saatat säästää 10 000 johonkin matkaan tai reppureissua varten. Onko se oikeasti sen arvosta? Sä teet 6 kuukautta vuoden hommia sen eteen, että sä saat sen rahan kasaan. Mieti mihin muuhun järkevään sä pystyt käyttämään sen rahan. Sä voit esimerkiksi, jos sulla on joku hyvä idea, niin perustaa yrityksen. Jos et sä välttämättä lähde yrityshommaan tai sä teet vaan duunia jossain duunipaikalla, niin sä voit turvata sun tulevaisuuden, jotta sä voit matkustaa myöhemmin. Sä voit myöskin sijoittaa ja moninkertaistaa. Ja mieti sitä aikamäärää, minkä sä käytät siellä matkustelussa. Niin kuin mä aiemmin mainitsin, niin jokainen kuukausi siellä matkustelussa, missä sä vaan tuhlaat rahaa, niin se ei kehitä tai vie sun elämässä yhtään eteenpäin. Se ei ole pelkästään se raha, mitä sä käytät siellä reissussa, vaan sun pitää myöskin turvata sun toimeentulo, kun sä tuut takaisin Suomeen. Miten sä turvaat sun taloudellisen pohjan ja miten sä turvaat sun toimeentulon, kun sä tuut takaisin sieltä matkustelemasta? Se nuorena käytetty raha voi olla todella arvokasta, jos sä käytät sen viisaasti, mutta jos sä lähdet reppureissaamaan ja tuhlaat kaiken, niin se on kalleinta rahaa, mitä sä tuut koko sun elämässä käyttämään. Ja sit jotkut sanoo, että hei, mutta sä tuut katumaan sitä, koska sulla ei tulevaisuudessa sit tuu ole mitään aikaa. Kyllä sulla tulee. Samalla lailla, jos sä luot sen taloudellisen pohjan, niin sä voit seuraavan kerran matkustaa ilman stressiä. Mä voin kokemuksesta kertoa, että mulle korona-aikaa myytiin tää valhe, että raha tulee takaisin, aika ei. Ja mä lähdin sitten itse matkustelemaan niin kuin vaikka mihin ympäri Eurooppaa ja Aasiaa.
Ja mä huomasin sen jälkeen, että hetkonen, mulla ei minkään näköistä tulevaisuuden suunnitelmaa. Ja kun mä mietin sitä hyötysuhdetta, niin mä en oikeasti hyötynyt siitä melkein mitään. Paitsi se, että mä sain niitä Instagram-kuvia ja videoita, mitä mä aina olin halunnut saada. Mä en rakentanut oikeastaan mitään, mä en ottanut mitään riskejä mun omalla elämällä, ja mä en käyttänyt sitä potentiaalia, mikä mun omalla alalla on kaikesta tietotaidosta, mitä mä omasin, niin oisin voinut käyttää. Matkustaminen on oikeastaan loppujen lopuksi aika helppoa. Jos sä oot säästänyt sen rahan, niin sä vaan menet lentokoneeseen ja matkustat siihen maahan ja teet niitä kaikkia asioita, joihin sulla on esimerkiksi varaa. Mutta täällä kotimaassa se tulevaisuuden rakentaminen, kurillinen työnteko on vaikeeta. Sen takia se matkustaminen myydään unelmana nuorille. Oikea vapaus ei ole sitä, että sä buukkaat Balille matkan nuorena 3 kuukaudeksi, vaan oikea vapaus on sitä, että sä voit buukata ulkomaille sun matkan silloin kun sä haluat, ilman stressiä ja ilman taloudellista huolta. Niin kuin mä videon alussa sanoin, niin mä en sano, että matkustaminen tai reppureissaminen on väärin tai että älä ikinä matkusta. Matkusta silloin, kun sulla on turvallinen tulovirta ja silloin, kun sulla on tulevaisuuden pohja luotu sun omalle elämälle. Silloin se matkustelu voi oikeasti olla palauttavaa ja laajentaa sun näkökulmaa muista maista ja kulttuureista. Nuorena se matkustelu on enemmän semmoista vastuun pakenemista ja ongelmien välttelyä, mutta jos ne ongelmat seuraa sua sinne reppureissaamaan, niin sä joudut kohtaamaan ne välttämättä silloin, kun sä oot takaisin sieltä reissusta. Pysähdy ja mieti, että mitä ongelmia sulla on sun elämässä ja miksi sä lähtökohtaisesti oot tällä hetkellä varaamassa sitä matkaa. Mitä tehdä sen sijaan, että sä lähdet matkustaa? Opi esimerkiksi joku taito, jota sä voit myydä. Perusta se sun ensimmäinen yritys tai rakenna ura jonkun työn pohjalta. Sijoita mieluummin se raha, minkä sä oot käyttämässä siihen matkustamiseen. Ja viimeiseksi, ota vastuuta sun omasta elämästä ja virheistä, joita sä oot tehnyt ja joita sä teet. Tee niitä virheitä töissä ja sun normaalissa elämässä, koska se on ihan suotavaa ja kaikista virheistä voi kehittyä. Mutta älä tee niitä virheitä lomalla tai älä varsinkaan pakene niitä virheitä ja ongelmia, joita sä kohtaat. Matkustelu ei ole se sun vihollinen, vaan väärä ajatus ja väärät syyt on. Nuoruutta ei ole tarkoitettu pakenemiseen tai vastuun välttelemiseen, vaan nuoruus ja kaikki nuoruudessa oleva energia on tarkoitettu sun tulevaisuuden pohjan rakentamiseen. Rakenna ensiksi taloudellinen pohja sun elämälle. Rakenna ensiksi suunnitelma sun tulevaisuudelle ja matkusta vasta sitten, kun sä pystyt. Jos tämä video herätti ajatuksia sussa tai sut suuttumaan, niin se on ehkä merkki siitä, että mä osuin oikeaan kohtaan. Maailma opettaa, että seuraa sydäntä, mutta usko opettaa, että sydän on petollinen. Näillä viisailla sanoilla seuraava video. Se on moro.